Bloom puuvaha on tarkoitettu kodin puisten pintojen käsittelyyn. Tuote soveltuu lattiaa lukuun ottamatta lähes kaikille kodin puisille pinnoille. Myös kosteissa tiloissa tai keittiössä oleville puupinnoille ihan keittiön työtasoja myöden. Tuotetta löytyy 6 eri sävyssä ja nyt olen valinnut tällaisen muskotti eli tumman ruskean sävyn tähän esittelyyn. Malliksi käsittelemme puisen jakkaran, missä ei ole vielä minkäänlaista käsittelyä. Tuotteen käyttö on erittäin helppoa. Pakkaus aukeaa näppärästi. Tuote sekoitetaan. Tuotetta levitetään runsain siveltimen vedoin. Ei tietenkään liikaa, mutta sen verran mitä puu imee. Kaikki ylimääräinen pitää sitten pyyhkiä pois. Jos tuntuu, että siveltimellä käsitelty pinta on liian tummaa, niin voimme hyvin käyttää tuotetta myös rätin kanssa. Siihen käy ihan tällainen puuvillainen kangas, vaikka vanha teepaita. Ja näin levitetäänkin tuote rätillä ja niin kuin näette, niin se jälki on paljon vaaleampaa. Tuote on vesiohenteiseksi tuotteeksi yllättävän helppo levittää. Se ei nosta puun syitä auki niin paljon kuin perinteiset vesiohenteiset tuotteet ja kuivumisaika on hivenen pidempi, jolloin siveltimen vedon jäljet ei jää niin helposti näkyviin. Näin saadaan tasainen jälki pienemmällä vaivalla. Nyt tämä puuvahalla vahattu pinta on kuivunut pari tuntia. Jos me halutaan aivan sileätä pintaa, niin voidaan tehdä välihionta 240 paperilla, mutta tämä tuntuu tähän kalusteeseen ihan sopivalta fiilikseltä, niin voidaan pistää toinen kerros päälle. Ja toinen kerros levitetään aivan samaan tapaan kuin ensimmäinenkin. Siveltimellä reiluhko kerros pintaa ja annetaan kuivua. Eli näin helppoa on tehdä tällä yhdellä ja samalla Bloom puuvahalla sekä tämmönen selvästi kuultavampi tai sitten tällainen peittävämpi lopputulos. Ja jos jostain syystä haluttaisiin vielä tätä peittävämpi, niin siihen on helppo laittaa 3 tai vaikka 4 kerros, mikään ei estä.